som ska avgöras i rätten i september. Ytterligare ett rättsfall i raden alltså i detta redan. Tanssijoille. Jaa, niin että on tällainen interaktiivinen. Joo. Ai vitsi, kuin ihanaa. Joo. Ja ruskomestarin tarhoon on niin kuin itsessään. Heartbroke, oh, you can keep it down, oh. Vai onko niin, että mä en ole ihan varma, vai olenko mä kuullut tästä? Siis tämä kuulostaa todella kiehtovalta. Musiikissa usein iskelmämusiikkia. Mutta hengellisellä puolella esimerkiksi Tai muut päättävät puolestasi. CFM. Darin sjunger Electric när klockan slår 9:15. Ja oli päättänyt alkaa striimaamaan tätä omaa pelaamista, mutta hän oli päättänyt sitä ennen, että pistetään pesukone päälle. No, kesken striimauksen Sändaren börjar om 12 minuter. Kerää verojaan. Kukaan ei ole turvassa. Mä näe mitä, näitä hyttysiä on niin paljon. Tänä kesänä Sisulla siitä selviää. Kesäillan Vipselta. 3x3 paviljonki hyttysverkolla fanta-asiakashintaan 29. Trygg hälsa, trygghet för livet. Hej aldrig mot din chef, det kan visa på svag. Lähtee oikeaan aikaan ja sitä, esimerkiksi jos on pitkä matka, sanotaan Espanjasta tänne, niin sitä pystyy saada. Absolut svensk. Varje tisdag 19-21. Tillbaka till den bästa musiken. Jobbet presenteras av Biltema och Bikester, cykel och tillbehör online. Joo. Koska vaikkapa nyt sitten vuokranantaja. Onko sulla tullut pelkästään? Precis, det Lena och jag. Är det därför tror du som att du är så intresserad? Vähemmän polttoainetta, nopein reitti ja niin edelleen. Joo, tulevaisuudessa varmaankin tällaisia käytetään vielä enemmän, että se ei ole pelkästään tämä niin kuin optimoiduin reitti.